No, hyvä on ennakoida. Esimerkiksi nyt on koivun kukinta parhaillaan alkamassa ja on tulossa melko runsas kukinta tänä vuonna, niin voi varata antihistamiinitabletteja ja mahdollisesti kortisonin nenäsuihkeita, silmätippoja kotiin. Ja niitähän saa myös itse hoitovalmisteina apteekista. Ja jos on pidemmän kauden oireilu, niin sitten voisi vaikka lääkärin reseptillä ottaa vähän isommat pakkauskoot, mutta samoja lääkkeitä on sitten reseptivalmisteina. Jos oireet ei pysy hallinnassa näillä lääkkeillä, on voimakasta tukkosuutta tai on oireita, jotka haittaa yöunta tai arkielämää, niin silloin kannattaa kääntyä lääkärin puoleen ja voidaan harkita esimerkiksi siedätyshoitoa, joka voisi tuoda sitten pitempiaikaista apua hankalampaan allergiaan. Lisätietoja löytyy aika paljon netistä. Esimerkiksi terveyskylä.fi on hyvä osoite ja sieltä hakee astma- ja allergiatalon. Ja siellä on hyvää tutkittua tietoa astmasta, allergioista, allergisen nuhan siedätyshoidosta ja paljon muuta.